pyyhkiä, pitäis vaihtaa petivaatteet. Pitäis laittaa tuo puuttuva lista, sitä ennen pitäis simuroida jääkaapin takaa. Pitäis siivota jääkaappi, pitäis puhdistaa lattiakaivo. Pitäis viedä pahvit ja metallit kierrätykseen. Pitäis pakastin sulattaa. No niin pitäis. No niin pitäis tyhjentää puhelinkuvista, pitäis kilpailuttaa liittymät, pitäis kukat kastella, pitäis Jaakolle laittaa se paketti. Pitäis viikata pyykit, pitäis ampua raketilla avaruuteen ne ruotsalaiset pussilakanat. Pitäis salasana vaihtaa ja pitäis kattoo filmaviestit. No niin pitäis. No niin pitäis tehdä enemmän töitä, pitäis olla enemmän lasten kanssa. Pitäis kuntoilla enemmän, pitäis ottaa rennommin. Pitäis syödä terveellisemmin, pitäis syödä vähemmän pullaa. Pitäis oppia nauttimaan elämästä. Pitäis miettiä rahahommat, pitäis uskaltaa mennä verkkopankkiin. Pitäis Visa maksaa, pitäis lapset vierottaa puhelimesta. Pitäis itsensä vierottaa puhelimesta. Pitäis lukea enemmän kirjoja, pitäis ajaa vähemmän autolla. Pitäis soittaa veljelle ilman, että pyytää apua. Pitäis soittaa äidille ilman, että pyytää apua. Pitäis käydä mummoa katsomassa. Pitäis vaihtaa salasana, pitäis muistaa salasana. Taasko se pitää vaihtaa se salasana ja